mä en tee musiikkia alaikäisille. Eli sen takia mun tekstit on sitä mitä ne on, koska en mä osaa räpätä Faija Skitsoa Frontside Ollieista, koska mä en niin kuin tee sitä. Niin, että mä niin kuin tavallaan toisaalta ymmärräkään sitä, että niin kuin alaikäiset tai lapset kuuntelee mun musiikkia, koska eihän ne voi sitä edes ymmärtää. Niin mun tehtävä ei ole niin kuin kasvattaa niitä teidän vitun lapsia. Elikkä neuvokaa te. Mä en ole siis niin kuin roolimalli, mä oon niin kuin artisti. Älä kuuntele Nygårdia, koska tää on ehkä pahaksi sun aivoille tai tää on, tiedätkö antikristus tämä ihminen tai jotain muuta. Siellä ne saa olla kaikki fuck ja shit ja bitch sanat komeesti, kun ei niitä kukaan sillain kuuntele, mutta sitten se, kun se tulee suomeksi, niin sitten se niinku yhtäkkiä apua. Tuollahan sä voit saatana kellaribändinä tehdä vaikka mitä saatanan nunnan tappobiisejä ihan rauhassa, kun ei niitä kukaan kuule, kun ne on jotain demoja vaan, mutta sitten kun ne on niin kuin mainstreamia tai sillain, että ne on koko kansan tiedossa, niin sittenhän sä et saa enää tehdäkään mitään. Mä synnyin joka ilta. Joo. Mä niin kuin reborn ja tulen uudestaan ja uudestaan ja uudestaan ja kuolen ja synnyin taas uudestaan. Meidän muurahaisten pitää tehdä jotain niin kuin muutakin ja mä haluan, niin kuin, että jos mä menen kattoon keikkaa, niin en mä halua, että äijät seisoo paikallaan ja ei vittu hien pisaraakaan tuu sieltä, että ne ei niin kuin, ne vaan soittaa ne biisit. No vittu mä voin kuunnella ne biisit himassa. Vähän jallua. Sillä lähtee. Ja vettä. Teetä. Ja jallua. No ainakin kun tätä katsoo tätä teidän ryhmästä, tätä Cheekkiä, niin sehän on satana valkassu silmän munansa. No se on vähän eri mies kuin meikäläinen tavallaan. Okei, nyt tulee niin kuin, tiedätkö, tosi syvällistä tietoa meikäläisestä. En ole ehkä ikinä sanonut tätä, mutta että niin kuin, mitä Petri Nygård pelkää ja en tykkää on